Oikein paljon tervetuloa takaisin Galactic Craftin pariin, jossa mä onnistuin ja feilaan aika tyylikkäästi. Mä nauhoitin tossa noin 20 minuuttia, itse asiassa ei ollut, se oli vähän vajaa 20 minuuttia jo videoa. Ja huomasin sitten jälkeenpäin, että eihän mulla ollut äänentallennus päällä. Eli mulla ei jostain syystä ollut tää mun mikkini konnektannut tohon mun nauhoitusohjelmaan, joka on erittäin huono juttu. Mutta mä en kerännyt tässä oikein sinänsä kauheasti tekemään. Laitoin tonne basin pystyyn, todella pienimuotoisen sellaisen. Selvisin kylläkin hengissä siitä niistä mobeista, joka selvisi kyllä jo viime jaksossa. Ja mikä toi on? Ja löysin yhden Raah Meteoric Ironin tossa. Blue Slimeling Egg, what? Okei, kertokaa jos tiedätte mikä toi on, mä haluan tietää. Ja samalla mä tapoin myös yhden skeletonin. Mä luin kyllä teidän kommentteja, niin kuin mä teen jokaisen videon jälkeen, kun se on kuvattu, että mikä vihreä juttu tuolla on. Minimapissa näkyy, tai sit se on kuollut, satana, niin se on kuollut pikseli. Ei ole, mikä toi on? Mut niin, ison virheen tein, unohdin ottaa tosiaan puuta ja lehtiä mukaan, mutta mä sain laitettua Yellow Slimeling Egg, what? Niin, sain laitettua kyllä ton puun kasvamaan, mutta mä en saanut noista skeletoneista bone mealia, joka taas tarkoittaa sitä, että me ei välttämättä saada sitä puuta kasvatettua, joka taas tarkoittaa sitä, että me ei välttämättä selvitä hengissä täällä kauhean kauaa, joten meidän pitää poistua aika nopeasti täältä. Mutta se nyt ei ole vielä ihan täysin varmaa, että eikö me saada niitä sitä puun miiliäskeleiltä, koska mä tapoin vaan yhden ja sitten täällä tulikin jo päivä. Täällä on aivan jäätävästi näitä vuoria, kumpuja, mitä nää ikinä onkaan. Ja mä en yhtään tiedä, että missä mahtaa olla lähin sellainen luola. Mutta sillä nyt ei sinänsä oo väliä, minkä helvetin takia tää vilkkuu taas, en tiedä. Mutta ei anneta se häiritä. Tai en mä tiedä, että näkyykö se teille, mutta mulle näkyy toi vilkkuminen. Haa. Okei, tossa on taas tällainen Blue Slimeling-ekki. Mitä näillä niin kun tekee? Onneksi ne stäkkääntöä, kun mulla ei Innovassa kauheasti tilaa. Mä tarvisin vähän inventoriin aukkoa, että sais sitten jos täältä löytyy joku juttu, mestapaikka juttu. Niin, selvisi mulle myös, okei, täällä alkaa tulee yö. Mä lähden nyt lähden takaisin mun tai meidän marssibeissiin ennen kuin mobit hyökkää, koska te tiedätte kuinka helvettiä se on, kun ne mobit hyökkää. Okei, siinä on ensimmäinen uhuri. Kiitos. Ei, skele. Sen mä haluan tappaa. Mene pois. Ja nämä skelet on todella vittumaisia avaruudessa. Just tän takia, koska mä en todellakaan pääse niitten lähelle helposti. Kuten varmaan huomaatte. Hui! Poneja. Okei, äkkiä takaisin beissille. Onneksi mä otin mukaan noita saplingeja. Koska niitä tulee tarviin tällä reisulla. Nyt vähän vauhtia siihen loikkimiseen. Mä en ehdi tekemään bone mealia, mutta onneksi mulla on se beissi siellä. Mä saan tosta 6 bone mealia, joka saattaa tarkoittaa, että mä saan yhteensä 6 puuta kasvatettua,
mikä tarkoittaa, että me saadaan kyllä sitten puuta ja lehtiä. Mutta mulla ei ole shearseja mukana, mikä taas... Tuossa on muuten punainenkin tuommoinen. Voitko poistua mun näköpiiristä? Äkkiä pois. Mitäkään mä olin sanomassa? Niin, mikä tarkoittaa, että me ei saada niitä lehtiä silleen kerättyä, mutta me saadaan kuitenkin... Oh god, vihaisia zombeja, ne on niin perkeleen nopeita. Kuten varmaan kuulette. Olen niin boned tänne. Mutta me saadaan nyt sitä happea, joka on niin kuin prioriteetti numero yksi tällä reisulla. Hyvä, ne zombit lähti mun perästä. Tonne päin, kun mennään, niin päästään lähemmäksi. Kolme! Ja tossa on yksi nopea zombi. Ermagerd, minkä takia toi skelekin oli noin nopea nyt? Niin ja joku sinne kommentoikin, että millainen se luolasto täällä on. Tossa on muuten se mesto, mistä mä nousin ylös. Elikkä me ollaan suhteellisen lähellä. Niin, se luolasto tai se dunkkioni, mikä täällä on, niin kuten muistatte varmaan, kuussa siellä oli se hieno skele. Niin täällä on kuulemma kolmipäinen creeperi, joka ampuu creepereitä. Voi että kuinka mukavaa. Voi että mä odotan niin innolla, että mä pääsen sinne. Oh wait, nope. Okei, What up, party people? Mä taidan mennä katosta läpitte. Ihan vaan tämän oman turvallisuuteni vuoksi, kuten varmaan huomaatte, niin täällä on vähän noita mopeja. Noin. Sitten odotellaan aamua. Meillä on happea suhteellisen riittävästi, että me kyllä toivon mukaan selvitään aamuun täällä. Ainakin uskoisin näin. Mä voisin itse asiassa tehdä tästä yhden syvemmän vielä. Mä haluan tätä marssikiveä samalla itselleen, tää on niin hienon näköistä mun mielestä. Mutta huomasitte, siinä oli mulla tuulimylly ja noi hapenkeräyslaitteet tuossa pihassa. Itselles. Jotenka sit vaan odotellaan, että me saadaan... Mitä helvettiä mä teen näillä? Odotellaan, että saadaan puuta. Me tarvitaan todellakin yksi arkku tänne. Ja... Mä unohdin ton näin mä asentaa kokonaan, mutta ei se mitään. Mulla on tosta tarvikkeita. Ja edelleen herää kysymys. Okei, nyt se katos. Well, fuck. Eikä. Just joo. Oh. Tyhmästä päästä kärsii koko ruumi. Niinhän se menee, niinhän se menee. Juu, elikkäs. Mulla oli kaksi tier 2 rokettia, mutta nyt mulla ei ole kuin yksi. Mutta ei se mitään, koska se nyt ei meidän tämänhetkistä tilannetta niin kuin huonona mitenkään niin kauan kuin me pysytään hengissä täällä. Oh my god, mikä feili. Oh. Voi voi. Tehdään tuohon askelma. Ja mä haluan nyt ton pois, koska... Ja tortsia alas, ettei tänne tukketa. Noin. Sit odotellaan. Mitäs muuta me ollaan saatu? Yksi tommonen Raaf Meteorik-ironi, mikä tulee todellakin käyttöön. Mä uskoisin meinaan, että siihen tohon tier 3 rokettiin tarvii varmaan jopa tuplasti rahmeteorikironia, mikä tarkoittaa taas sitä, että kohta jää Galacticrafti taas niinku 8 vuoden tauolle. No ei vaan, ei vaan, ei vaan.
Joku myös sanoi sitä, että tässä on paljon muutakin niin kuin modeja, mitä voisi niin kuin alkaa tutkiin, kun odotellaan tier 3 rokettia. Mutta katsotaan mitä kaikkea täällä olisi. Tuossa on näitä ruokia. Ne on ihan normaalit, eli tässä ei ainakaan ole sit farming-hommaa, detektoreita. Eiku hetkinen, näkö mä sen täältä? Näen. Buildcrafti. Okei, tossa. Elikkä Atomic Science, Builders Energy, Factory, Silikoni, Transportti, Buildcrafti, Mikroblokki, Galacticrafti, ICBM, Machine Museum, Mechanisms Generators, okei. Mitäs toi jo? Biofuelia, okei. Mitäs toi oli? Niin tässä on tosiaan tää solarpaneelikin, jota mä en välttämättä halua käyttää. Nää karkoroketit on kyllä jo... What? Dishwarded. Mistä löytyy? Musta tuntuu, että sitä löytää täältä, koska siinä on punertavaa. Niin... Tuo saattaa olla kyllä compressed dish. Okei, eli nyt mulla taas herää sitten kysymys, että voiko tässä nyt mahdollisesti käydä sit silleen, että me tarvitaan tai meidän pitää dishia kerätä. Onks siellä jo aamu? Ainakaan mopea näyttäisi olevan niin paljon näin ympärillä. Okei, siellä on aamu. Katsotaan vähän tästä ovelta. Moro. Voidaan poistua. Okei, mun puu ei oo kasvanut. Mua vähän huolestuttaa, että siellä on creeperi jossain tässä lähellä, joten run away. Okei, tuolla on yksi creeperi. Pudota poneja. Et pudottanut poneja. Pudotit sä poneja, hyvä. Mä haluan tosta creeperistä päästä eroon just sinne taloon päin, kyllä. Kyllä, näin meillä hoidetaan ihmiset hommat. Lyödään creeperit taloa kohti ja toivotaan, että se räjähtää. Tämä on tyhmä. Noin. Siitä ja... Yes! Oi, kyllä. Oh my god, yes. Me saatiin kun saatiinkin se. Nyt me täytetään tää tässä odotellessa. Ja lyödään itse asiassa toi maahan. Ja nyt meidän pitäisi saada vielä... Paljon mulla on noita? Niitä on ihan riittävästi. Ainakin mä... Oho. Uskoisin, että me saadaan tätä kautta se virta. Voi helvetti. Ei niin, tottakai meidän pitää vetää se tänne näin. Mut, what? Herää kysymys, että minkä takia se käyttäytyy noin? Ai mä löin fuel loaderin siihen, oho, sori. Virhe. Okei, se oli äsken niin kuin oikeempaa, mutta minkä takia me ei saada siitä hoppea pihalle? Tuntuu, että meidän pitää katkaista tähän sitten yhteys. Täytetään nyt meidän happisäiliö kuitenkin tässä. Itse asiassa tässä välissä me
pystytään kyllä hakkaamaan tätä puuta. Tänään pudotetaan nyt, ei itse, no joo, pudotetaan koko puu. Koska tää on täynnä. Tai täytetään tää, lyödään toi meidän toinen happisäiliö sinne, niin kuin näin. Ja nyt pudotetaan tää puu. Paljon me saatiin puuta siitä. Uah. Onneksi me saadaan näitä saplingeja. Yes. Kyllä, kyllä. 6, 14, 24, 20. Nyt me tehdään tässä välissä kaikki tarpeelliset, eli ainakin yksi boksi, ovi. Joo, näillä mennään nyt alustavasti. Jätetään tänne kaikki NS-arvotavaraa. Minkä takia toi ei mene sinne? Aha, se kyllä meni sinne sitten. Kyllä. En tiedä mitä tapahtui. Sitten se on kadonnut. Ei ole hyvä. Nyt me lyödään ovi, koska tää on todellakin tarpeellinen täällä. Alright! Totta, meidän moon base alkaa olemaan niin kuin hänessä. Meillä on tarvikkeita, meillä on puuta, meillä on happea. Itse asiassa, miksi mä laitan tähän toista suorilta? Paljon mulla on dirttiä, 26 vielä, hyvä. Mä pistän tuohon toisen puun kasvaan. Okei, nyt toivotaan, että... nyt hyvin jännää. Well, that's odd. Nyt ollaan mutta toisaalta meillä ei ole minkään näköistä paniikkia tässä. Koska meillä on puu. Meillä voisi olla kaksi puuta. Mutta mä feilasin. No shit. Me saadaan tosta puusta sitä paljon puuttua happea, mutta tää mua oikeesti nyt vähän mietityttää, että miksi se ei toimi. Suoritamme tieteellisen kokeen. Lyömme sen tohon. Vihreä, punainen ja punaiseen lyödään otetaan nyt noin kaikki. Vielä kun pystytään. Punaiseen lyödään siis. Oh god, ne on molemmat vihreitä. Mutta toi on neliskanttinen, eli tonne tulee... Uskoakseni, joo. Eli neliskanttiseen lyödään. Virta. Ja pyöreeseen lyödään happi. Koitetaan nyt laittaa se ihan oikein päin tähän. Niin kuin silleen, että toi neliskanttinen olisi täällä päin ja pyöreä olisi täällä päin. Elikkä irrottaminen jatkuu. Ha! Nice. Ja näin. Hahaa! Mikäköhän siinä nyt sitten äsken oli? Mene ja tiedä. Okei, nyt me selvitään täällä, tai tämän kuplan sisällä ilman happea, mutta meidän pitää saada sitä vielä isommaksi. Ja me saadaan sitä isommaksi tosiaan sillä, että me lyödään tänne lisää puita pystyyn. Ja niin. Katsotaan nyt, mihinkä asti tää yltää. Mä veikkaan, että tossa on semmonen ihan legitti paikka, missä se voisi vielä kasvaa.
Aji, se kasvaa täyteen mittaansa nyt jo. Jännää. Alrighten. Mutta hei joo. Eiköhän me jätetä se jakso siihen. Anteeksi nyt, kun te ette nähnyt sitä alkufeiliä tässä, mutta tota... Ei siinä silleen mitään, tai ei siinä ollut mitään feilaamista, mutta siis niin... Ei siinä mitään erikoista tapahtunut, ja tämä on taas niin kuin Minecraft-logiikka. Mutta joo, ensi jaksossa... Hetkinen, tossa... Ai se oli tirtti, okei, sit mitä. Ensi jaksossa lähdetään sitten mettästään Dunkion ja katsotaan, jos me törmättäis siihen kolmepäiseen creeperiin siellä Dunkionissa, joka mua vähän pelottaa, että mitäköhän siellä nyt tulee sitten tapahtuu. Mutta minä kiitän tässä vaiheessa, minä olen Palikkatunderi ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro!